Mun nimi on Mikko-Pekka Hanski. Mä olen yksi Ideanin perustajia ja mun tehtävä on auttaa meidän asiakkaita ymmärtämään, miksi käyttäjät ja asiakkaat on kilpailukyvyn lähde. Idean tekee kauniita, hyödyllisiä ja tarpeellisia digitaalisia, pääsääntöisesti digitaalisia palveluita meidän asiakkaille niin, että meidän asiakkaiden arki ja elämä olisi parempaa digitalisoituvassa maailmassa. Muotoilutoimistot on kuumaa tavaraa sen takia, että design on yksi niitä harvoja keinoja maailmassa, jolla voidaan selittää tosi monimutkaisia, kompleksisia asioita niin, että ihmiset ymmärtää, että mistä siinä on kyse. Designerien tehtävä on tehdä ajatuksista näkyvää, hyödyllistä, toimivaa ja sitä kautta luodaan arvoa kaikille niille innovaatioille. Jos käyttää vaikka esimerkkiä 5G-verkkoa niin kuin teknologia, mutta jonkun pitää suunnitella se asia, jonka kautta me ostetaan. Me kukaan kuluttaja osta sitä 5G-verkkoa sinällään, vaan me ostetaan joku tuotteen. Design on tällä hetkellä arvokasta, haluttua ja ala kasvaa merkittävää vauhtia maailmanlaajuisesti ja myöskin Suomessa. Design kannattaa ottaa vakavasti. Designin kannattaa sijoittaa. Minkä takia? Mitä enemmän meillä on kilpailu, mitä enemmän meillä on tarjontaa. Digitaalisessa liiketoiminnassa tarjonta on määrättömät määrät. Et jos haluaa tämmöisessä hyvin kilpailussa markkinassa pärjätä, niin se suora suhde siihen asiakkaaseen, se design-ajattelu, se on suorin keino saada arvoa omalle tuotteelleen. Ja tämä on USA:ssa havaittu. Voidaan sanoa tietyillä mittareilla, että semmoiset firmat, jotka systemaattisesti sijoittaa designia, on melkein 2 kertaa arvokkaampia kuin semmoiset firmat, jotka ei. Tämä on ensimmäinen asia. Toinen asia on se, että se, mitä designeri tuottaa, niin hyvin monilla ihmisillä on niin kuin halu katsoa ja arvioida sitä, että onko tästä hyötyä. Eli käytännössä sitä mitataan sillä, että voidaanko me käyttää sitä designia vai eikö me voida käyttää sitä designia. Se on ihan samanlainen asia kuin, että jos koodari koodaa, niin sitten sitä arvioidaan, että voiko sitä koodia käyttää. Niin samalla lailla mitataan designia USA:ssa, että onko se semmoista oikeasti, joka toimii. Ja se ei ole siis vähäpätöinen asia. Nämä näitä mittareita. Kolmas mittari on tietysti se ajatus, että tietysti nopeassa kehittämisessä, niin mitä nopeammin saadaan asiakkaat kertomaan mielipiteitään käyttäytymisellään tai muuten mitattuna, niin sekin kertoo myöskin designista.